Päivää. Taas oltais punton kimpussa vaihteen vuoksi. Eli tänään pitäisi vaihtaa nämä käsijarruvaijerit. Mä en oo ikinä näitä vaihtanut aikaisemmin. Eikä nämä on parikymmentä vuotta vanhat nämä. Tää auto vaijerit vaan nytten, niin ne on aikakin vaihtaa ja toinenhan niistä jumittaakin pahasti. Eli näitähän saa vasemmalle ja oikealle puolelle, mutta mä otin molemmat, mikä menee muistaakseni vasemmalle puolelle nämä. Kun nämä on samanlaiset molemmilla puolilla, niin ei ole väliä niin, että miten ne tosiaan ottaa. Ja näissäkin on sama tuotenumero justiin. Mä oon kuullut sellaista juttua, että voi tulla ongelmia, jos ostaa niinku oikean ja vasemman niinku erikseen. Että ne voi olla erilaiset samalla valmistajalla, että kannattaa mieluummin kaksi vasenta ja kaksi oikeita tai jotenkin niin. Saa varmemmin samanlaiset sitten. Mutta joo, lähdetään nyt liikkeelle tän nyt vanhojen irrotuksesta. Katsellaan miten se hoituu. No joo, jatketaan operaatiota. Elikkäs täällä on tämä käsijarruvaijeri. Tai vaijerit. Näkyy tuolla. Tuossa on tuo kahva. Ne menee tuohon noin nuo vaijerit tosiaan. Mulla on tää tommonen patentti, että mä sain tuon palautuksen vähän paremmaksi, kun mulla jumittaa toinen noista vaijereista. Muistaakseni tämän puolen vaijeri mulla jumitti siellä. Joo, nytkinhän se jumittaa siellä. Toi erikö kireemmällä kuin toinen. Niin sen takia mä en nyt joku vaihtaa nää. Eikä ihan ekana pitää tämä tästä löysätä. Tämä tätä löysätään. Laitetaan vaan pyörimissuunta tuolta. Tämä tosiaan löystetään aivan löysälle. Sitten saadaan nuo tuolta pois. No niin. Noin. Se lähti sieltä. Sitten on sitä tuo toinen yksilö. Senkin pitäisi saada sieltä. Mä ajattelin siihen kahta kättä, kun ottaa toi jousi, niin lujaa tulla vastaan. Mä otan sen ja jatketaan tästä sitten. No niin, ja nyt mä saan jo nämäkin tosta irti. Tuolla on tommoset reijät, niin siellä oli semmoset muovikiinnikkeet, niin piti vaan puristaa niitä kasaa vähän, niin sai ne irti. Ja ekana pitää löysätä vanteet. No 19 milli kuulteilla alun perin. No niin, nyt ois vanteet löysätty. Sitten vaan vaihe päälle, ettei auto lähde liikkeelle. Ja sitten lähdetään nostamaan autoa. Mulla on tää helppo nostaa, kun mulla on ei se varapyörä monttu itse, mutta ketään saa tehtyä, kun nostaa suurin piirtein tosta kohtaa molemmilta puolilta, niin saa tehtyä hyvin.
Mä nostan tämän tästä seuraavaksi ilmaan. No nyt olisi perää ilmassa. Ei voi sanoa ainakaan, että keuli. Antaa sinne pukkia ja puuta alle, että ei tuo rysää alle. Mut sitten seuraava homma olisi tosiaan katsoa nuo vaijerit tuolta, että miten ne saa pois. Näistä nyt katsoa seuraavaksi. No joo, ne vaijerit oli vaan tuommoisilla klipseillä kiinni. Niin lähti helposti irti, eikä nyt taas niinku tämä osio tästä on valmis. Mä nyppään ton toisen puolen irti vielä. Sielläkin oli pari klipsiä, niin otan ne auki. Ja tässä oli tämmönen, mistä se meni kans. Eli tuo. No niin, mä nyppäsin vanteet tuolta pois ja nyt pitäisi saada nää rummut seuraavaksi tätä irti. Se onnistuu parhaiten ihan parilla M10 pultilla vaan. Ja näitä vaan tässä lähtee kiristelemään, niin alkaa rummut irtoa. Tähän tyyliin. Mä otin tähän kahta kättä, että saan viettyä tätä paikoillaan. Mä näytän kohta, kun se on irti. Ja nyt se sieltä napsahti irti. Sitten seuraavaksi meidän pitäisi saada tuo vaijeri vaihettua. Ja se menee tuolla noin. Sitä ei varmaan tuolta saa purkamatta irti. Mä vähän tutkin tätä ja otan minkä verran sitä pitää sitten purkaa. No joo, nyt mä sain purettua tämän täältä. Nyt se vaijeri näkyy tuolla. Eikä ei tässä ollut kuin nuo 3 jousta ja pari tämmöstä pinniä ja tämmöiset sokat. Ei ole mikään hankala homma. Mulla on kyllä tästä takajarrurempasta on kyllä oma video, että jos joku haluaa katsoa, että miten tää kasataan, niin sieltä kyllä näkyy sitten. Joo, jatketaan tätä hommaa. Mä nyppään tosta ton vaan pois ja se pitäisi lähteä tosta ihan helposti. Ja sitten tosiaan vaaletaan vaihtamaan sitä uutta tuonne. No joo, tää vanha vaijeri olikin aivan hajalla. Se oli poikki monesta 2 kohtaa poikki ja se oli aivan ruosteessa. Laitetaan tää uusi nyt tilalle. Se on kyllä vähän sen paremman näköinen. Mä nyt näytän miten se laitetaan. Nyt seuraavaksi. No niin, se olisi nyt siellä. Se vaan painettiin tuohon. Siinä oli tommonen ura, mihinkä se tuli. Ja nyt se näyttäisi niinku tältä. Sitten mä otan laittaa näitä seuraavaksi. Se tuli tuonne samalla lailla miten se olikin ja sitten vaan vetästään kasaan nämä loput täältä. Loput palikat. Niin. Nyt on kengät paikoillaan. Tän keskipalan kanssa tosiaan. Täällä on näin tuolla.
Laitoin nuo pinnekin sinne jo kiinni. Tuolla lailla. Sitten jousia pariin seuraavaksi. No niin, siellä olisi jouset nyt paikoillaan. Ehkä mä eka pistin tuo alajouse. Sitten toisena tän pitkän jouse ja viimeisenä tän lyhkäisimmän. Niin näin, nyt se on sitten siinä. Joo, sitten vaan tuo takaisin kiinni ja tämmöstä ja sitten toinen puoli sen jälkeen. Nyt ois vaijerit paikallaan. Uudet vaijerit. Ja sitten mitäs tänne vaan saadaan laitettua? Miten ne siellä olikin? No niin. Nyt ois uudet vaijerit täällä ja sitten pitäisi saada nuo laitettua. Joutuu aika paljon löysätä, että saadaan laitettua nuo. Ei millään nyt riitä. No niin, sitten voidaankin pujottaa nää vaijerit paikalleen. Eikä se meni ihan vaan tuolta noin ja sitten piti kääntää vaan täältä. Noin, ja sitten vielä toinen puoli. No joo, nyt se olisi siellä noiden vaijereiden osalta. No eka painellaan vähän jarrua, että saa vähän nuo palat oikeampaan kohtaan tuonne. Noin, nyt se pyörii aivan vapaasti. Ja tällä puolella. Joo. Ja nyt vaan kiristellään tosiaan tää tästä vaijeria, että siihen asti kun ottaa vähän vastaan ja sitten pois, niin tästä nyt sanoo. Huomattavasti parempi kuin ollut pitkää aikaa. Joo. Ja osui joku poltti vähän johonkin jouseen. Oho. Ei ennen ottanut. Kiristää lisää.
Taakaa vaikuttaa jo erittäinkin hyvältä. Tää tuolta vähän yhtä vanteen pulttia vissiin vielä lyhentää. Kiristää. Taakaa kyllä olla jo. No niin. Nyt jumiuttuu jo vähän se. No niin, ottaa pikkusen ja vastaan. Laitetaan vähän sen takaisin päin. Oi. Ihan pikkusen ottaa vastaan. No niin, se on siinä. Ne olisi nyt aika olla siinä säädetty. Ihan pikkusen varmaan saa vielä eka ajon jälkeen kiristää, mutta se olisi semmonen systeemi se. Joo, hyvin onnistu. Aikaa kyllä meni pari tuntia, mutta pääspä näistä nyt eroon. Hieno homma.